Hyvä veli, hyvät kuulijat, muistan velin ensimmäistä kertaa tilaisuudesta, joka oli Smolnassa 1972. Ulkoministeri oli kutsunut EU-vapaakauppasopimusneuvottelijat Smolnaan ja ulkoasiainvaliokunnan. Tunnelma ei ollut kovin korkea, kun kerrottiin, miksi tätä sopimusta ei allekirjoittu, vaan se parafoitiin. Ja mun vieressä istui toinen kansanedustaja Mikkelin vaalipiiristä, Ahti Karjalainen, ja hän murisi jotain, mutta en palaa nyt siihen. Siitä on ollut pitkä tie, ja velin kanssa kaikki nämä vuodet ovat olleet helppoja, konstelmaton toimia. Kiitos veli siitä. Elokuun muuten on ollut aina, tai usein, tärkeä kuukausi Suomen idän suhteiden historiassa. 30. päivä tätä kuuta tulee kuluneeksi 300 vuotta siitä, kun solmittiin Uudenkaupungin rauhaa. Silloin vedettiin itse asiassa melkein se sama raja, mikä meillä on nyt suhteessa Venäjään. Sen ympärin edestakaisin on menty, mutta siellä se on. Ja niin kuin täällä on todettu monen kertaan, tänään tulee 30 vuotta siitä, kun epäonnistunut valaankauppasyritys käynnistettiin. Tuolla meillä oli yksi ongelma, ja se oli YYA-sopimus. Jo syyskuun 12. päivä Mauno Koivisto lähetti kirjeen Mihail Gorbatsoville, että tämä pitäisi neuvotella uusiksi, ja hän esitti pohjaksi Neuvostoliiton ja Saksan perussopimusta. Ja jo seuraavalla viikolla Tukholmassa ulkoministeri Pankin joutui kysymyksen eteen, miten Neuvostoliitto vastaa. Suomalainen toimittaja esitti sen, hän kertoi, että kyllä se sopii. Suomessa oli tavaton tapahtumien tahti. No, mä olin silloin Brysselissä suurlähettiläinen ja tehtävänä oli kertoa, mitä EU:ssa tapahtui. Ja paljon tapahtui sielläkin. Siellä valmistauduttiin Maastrichtin huippukokoukseen, joka on yksi suuria huippukokouksia. Siellä lyötiin lukkoon talous- ja rahaliiton perusta pohja poliittiselle unionille. Mutta sitten keskellä kaiken muun kohinan Hollanti puheenjohtajamaana esitti, että avataan jäsenneuvottelut Ruotsin ja Itävallan kanssa. Se oli täydellinen shokki uutisissa. Muistan, kun Suomen ruotsalaisen radion toimittaja kysyi minulta, onko Suomi nyt pudonnut junasta. No, sitä ehdotusta ei hyväksytty, mutta kyllä se oli meille myöskin varoitus. Että jos me haluamme olla mukana, meidän pitää itse hakea jäsenyyttä. Muistan monet keskustelut Pertin kanssa noina päivinä, ja ne on tuolla raportoitukin ulkoministeriön arkistoissa. Tammikuussa 92 sitten allekirjoitettiin uusi sopimus Venäjän kanssa, niin kuin äsken kerrottiin, ja maaliskuussa 92 veli matkasi hakemuksen kanssa Brysseliin ja jätti sen neuvostolle ja komissiolle, ja sain olla siinä todistajana. Siinä oli historian tunnelma. Mutta sitten, miten se Suomen EU-politiikka muodostui? Ja ajattelin käydä tämän vain välähdyksittäin läpi. Tästä on kirjoitettu ja kirjoitetaan kirjoja. Ja 4 muistikuvaa. Ensin Mauno Koivisto. Muistamme hyvin, että hän sanoi valtiopäivien avaajassa 1992, että Suomi haluaa paikan sen pöydän ympärillä, missä päätökset tehdään. Hän vielä korosti, että käytämme parhaiten valinnanvaraamme ilman pitkille meneviä ehtoja ja varaumia. Se oli huomattavan tärkeä tuossa tilanteessa. Yksityisesti hän sanoi lisäksi, että sano niille, että me emme tuo mukanamme ongelmiamme. Meille yhteiset säännöt riittävät ja kelpaavat. Sekin oli tärkeä viesti. Toinen tärkeä vaikuttaja ilman virallista asemaa oli tuolloin Max Jakobson. Max Jakobson oli vakio vierailija Brysselissä. Hän pohti aina sitä, miksi EU on niin vaikea ymmärtää suomalaisille. Hän sanoi syyn olevan, me emme ymmärrä Saksan ja Ranskan sovinnon syvyyttä ja liiton peruuttamattomuutta, koska me emme osallistuneet ensimmäiseen maailmansotaan. Jakobsonille EU-jäsenyys oli suuri, eli suurin käännekohta Suomen historiassa. Arvostettu toimittaja kysyi kerran residenssi Lounalla häneltä, miksi Norjassa vastustetaan EU-jäsenyyttä, Ruotsissa epäröidään ja Suomessa ollaan puolesta. Hän vastasi yhden lauseella, Norjalla on NATO, Ruotsilla on Suomi, Suomi on yksi. Kolmas henkilö, Philippus Kuteet. Hän oli arvostettu EU-vaikuttaja, pitkäaikainen Belgian pysyvä edustaja. Hänen mukaansa EU:n päätöksenteossa on tärkeintä se, ettei kenelläkään ole hegemoniaa, mutta se on kuitenkin tehokasta. Siksi määräenemmistöpäätöksenteko on avainasemassa, jotta Euroopan unioni olisi vahva. Jos Kuteet korosti yksityisesti myös, että Suomella on
muihin uusiin hakijamaihin nähden yksi etu, se ei ole koskaan ollut suurvalta. Sille voi riittää tasavertainen kohtelu. Hän sanoi myöskin, että kun maa on maantieteellisesti periferiassa, on viisasta olla poliittisesti ytimessä. Nämä on tuttuja lauseita, muutkin ovat ne keksineet, mutta Descoutet toisti niitä usein. Neljäs henkilö, jota paljon kuunneltiin, oli Nils Ersböll. Me nähtiin hänet äsken, hän oli ottamassa jäsenhakemusta vastaan. Hänhän oli arvostettu tanskalainen neuvoston pääsihteeri. Hän toisti suomalaisille vieraille samoja asioita. EU:n ydin on se, että voimankäyttö korvattiin lainkäytöllä. Ja hän jatkoi. On tärkeää toimia yhteistyössä EU:n instituutioiden kanssa. Ja hän muistutti kahdesta asiasta. Ei saa olla sisäisiä blokkeja ja pitää varoa joutumasta alaviitemaaksi. Ersböll oli paljon nähnyt ja hänen mielipiteitään kuultiin. Miten tämä vaikutti meidän jäsenyyteen? Otan ensimmäiseltä 5 vuodelta vain 2 välähdystä. Silloin oli Sachs-Anterin komissio. Tämä oli ennen Suomen puheenjohtajuutta. Elettiin vuotta 1996. Hallitusten välinen konferenssi EU:n perussopimuksen muuttamiseksi oli käynnissä. Antti Satuli istui siellä Suomen edustajana. Komissaari Marcelino Oreja raportoi kollegiolle, että konferenssi on hyväksynyt Suomen esityksen avoimuudesta. Ja siellä oli vain yksi peruste. Suomi oli niin rakentava toimija, että siitä haluttiin myös palkita. Toinen, vähän myöhemmin Paavo Lipponen, pääministeri, oli illallisvieraana komissiossa. Lipponen piti vapaan puheen Suomen EU-politiikasta. Laitoin sen talteen. Hän sanoi näin. Yhteiset instituutit ovat tärkeitä, komissio erityisesti. Suomi hyväksyy suurten maiden johtajuuden, mutta niin, että pienten maiden asema turvataan myös lailla. Mennään vuoteen 1999. Elettiin Saksan puheenjohtajakautta ja oltiin Berliinin huippukokouksessa. Se oli tärkeää siksi, että haluttiin avata kehykset sille, että laajentuminen Keski- ja Itä-Eurooppaan voitaisiin alkaa. Mutta kuka ei halunnut maksaa siitä enemmän. Ja tämä oli se rahoituksen ongelma. Yhtenä öisenä hetkenä Franz Fischler, maatalouskomissaari, sanoi, että komissio tarvitsee yhden maan lisää, jotta sillä on määrä enemmistö maatalousreformissa. Ja hän kysyi, miten Suomi oli saatavissa reformin taakse. Yleensä Suomi haki ratkaisuja. Maatalousministeri Kalevi Hemilä oli ollut vastikään Brysselissä. Antti Satulin vieraana, olin siellä paikalla. Ja hän haki ratkaisua tähän ongelmaan LFAsta. Tämän muistaa neuvottelijat hyvin, Pertti ja muut. Suomi ei päässyt kokonaisuudessaan EU:n vähemmän suotuisten viljelijöiden piiriin, vaan tuo Varsinais-Suomi ja plus jäi siitä ulos. Ja tämä oli valtava kivi kengässä Heikki Haavistolle. Hän kärsi siitä ihan henkilökohtaisesti pitkään. Kalevi Heimillä haki siihen ratkaisua. Hän oli ammattimies. Sanoin Fischlerille, että ehkä se, jos LFA-tuki osoitetaan koko Suomeen, se voisi olla tie ulos. Hän lupasi tarkistaa asian omiltaan. Lupasin puolestani viedä viestin Suomen valtuuskunnalle. Ehkä tunnette sen jäsenet, ne olivat Paavo Lipponen, Tarja Halonen ja Sauli Niinistö. Aamulla oltiin vielä yhteydessä Kalevi Hemillään, joka osasi asiansa. Suomi vaati aamulla LFA-tukea koko maahan ja ilmoitti samalla tukevansa komission reformia. Asia oli ratkaistu, muodolliset päätökset tehtiin myöhemmin. Suomi oli jo alussa EU-rakentava jäsen, ja näin se kykeni vaikuttamaan EU:n yleiseen toimintaan, mutta myöskin huolehtimaan rajoitetuista kansallisista erityiskysymyksistä. Sitten tultiin vuoden 1990 syksyyn. Suomi oli puheenjohtajamaana. Valtava ponnistus. Tampereen ylimääräinen huippukokous keskittyi sisä- ja oikeusasioihin. Kun tuota kokouslistaa lukee, ne ovat ajankohtaisia asioita kaikki myös tänään. Joulukuussa Helsingissä esillä oli uusi vaihe laajentumisprosessissa. Haluttiin avata neuvottelut lopulta 13 ehdokasmaan kanssa. Pitää muistaa, että EU:ssa oli silloin 15 jäsenmaata. Se oli valtava rakenteellinen muutos. Turkistakin puhuttiin. Tämän lisäksi päätettiin kutsua koolle hallitustenvälinen konferenssi, jonka listalla tuli olla määräenemmistöpäätösten käytön mahdollinen lisääminen neuvostossa. Sama asia, josta Descoutet jo puhui.
Petelmissä oli myös tärkeä pieni maininta, jonka Suomi sinne hoiti, tietoyhteiskunnasta. Komissiota pyydettiin valmistelemaan ripeästi ehdotuksia, joilla yhteisön viestintälainsäädännön säädäntöön on tekniikan ja markkinoiden kehityksen vuoksi tehtävä muutoksia. Kokous tervehti myös e-Eurooppa-aloitetta, jolla pyritään tekemään Euroopasta todellinen tietoyhteiskunta kaikille ja tuomaan siitä raportti Lissabonissa maaliskuussa pidettävälle Eurooppa-neuvostolle. Näin tapahtuikin. Lissabonin huippukokous asetti kovin kunnianhimoiset tavoitteet EU:n kehitykselle kilpailukykyisin ja dynaamisin talousmaailmassa, mihin mennessä se nyt olikaan, viime vuoteen mennessä, mutta oli korkealla tavoitteet. Tätä arvioittiin tätä kokousta myöhemmin aika kriittisesti ja sen ohjelmaa. Wim Kokin johtava työryhmä veti tätä arviota ja Veli Sundbäck oli siinä jäsenenä. Siellä oli kuitenkin yksi myönteinen kommentti ja se liittyi tietoyhteiskuntaan. Lainsäädäntö oli uudistettu ja internet ja laajakaista etenivät nopeasti koteihin, kouluihin, virastoihin, kaikkialle. Miettikää tätä päivää, ellei tätä vauhtia olisi silloin saatu. Oli myös muita reformia tässä ensimmäisellä vuosikymmenellä, mutta mainitsin niistä vain kaksi. Vuoden 2001 kesäkuussa oli ensimmäinen ruotsalaisten järjestämä huippukokous, Göteborgin huippukokous. Mellakat ottivat yli mediassa sen täysin. Siellä oli valtavat mellakat eri syistä, ja ne järkyttivät. Mutta samalla siellä tehtiin merkittäviä päätöksiä. Siellä otettiin askel kestävässä kehityksessä. Ympäristö lisättiin taloudellisen ja sosiaalisen kehityksen rinnalle kolmanneksi pilariksi. Neuvosto päätti, että kaikista asioista ja ehdotuksista pitää tehdä vaikutusarvio kestävän kehityksen periaatteiden pohjalta. Tärkein asia oli Kioton periaatteiden hyväksyminen. USA oli juuri hypännyt Kiotosta irti. Tuttuja asioita jo silloin. Erikseen mainitti myös kemikaalipolitiikka. Tuli taata, että vain sellaisia kemikaaleja tuotetaan, joilla ole kielteistä vaikutusta terveyteen ja ympäristöön. Valmistelimme asiaa yhdessä ympäristökomissaari Margot Wallströmin kanssa, mutta samaan aikaan Suomi haki Euroopan elintarvikevirastoa. Paavo Lipponen oli tässä perään antamaton. Mutta niin oli myös Berlusconi ja Italia. Sen piti olla Parma. Aikaa kului. Vuonna 2003 syksyllä oli Italian puheenjohtajakausi. Asiat olivat auki. Italian piti tehdä ehdotus uusia virastojen sijoittamispaikoista. Yhtäkkiä Matti Vanhanen soittaa puhelun ja kysyy, että mikä on tämmöinen kemikaalivirasto. Se on hyvä virasto, miksi kysyt? Italia esittää sitä meille. Historia on se, että sen juuret olivat Milanossa, lähellä Milanoa. Mutta ei puheenjohtaja, mä voi esittää itselle kahta, kun kaikille ei riitä yhtäkään. Ja näin kemikaalivirasto tuli Suomeen ja se oli tärkeä, merkittävä uudistus. Kun Britannia jätti Brexitin kautta EU:n, se pyysi lupaa jäädä mukaan kemikaalilainsäädännön piiriin. Tämä kertoo jotain. Kolmas suuri reformi oli lääkelainsäädäntö. Sen keskeinen tavoite oli luoda eurooppalainen myyntilupajärjestelmä, joka helpottaisi bioteknologian alalla toimivien yritysten pääsyä markkinoille. Uudistus hyväksyttiin 2004 keväällä. Suomi tuki sitä voimakkaasti. BioNTech Pfizer sai myyntiluvan Euroopan lääkeviraston valmistelun jälkeen COVID-19 rokotteelle koronavirusta vastaan. Päätöksessä mainitaan, että sen oikeusperusta on vuonna 2004 hyväksytty lääkelainsäädäntö. BioNTech Pfizer on teille kaikille tuttu. No, tullaanpa lähelle nykypäivää. Ja tähän on provosoinut Teija Tiilikainen. Hän kysyy, että onko pidetty linjasta kiinni vai ei. Mutta mä vastaan, enkä pelkästään kiertele. Otan kaksi esimerkkiä Suomen EU-politiikasta ihan viime ajoilta. Ja nämä perustuu mediaan. En ole kysynyt alkuperäislähteiltä. Marraskuun ensimmäinen päivä 2019 Yle otsikoi Muistatko Hansaliiton? Ja jatkoi Hansamaat uskovat saavansa näkemyksensä pari läpi ryhmänä paremmin. Ja lopuksi uutinen jatkui, kun kahdeksikon näkemykset ovat yleensä lähellä Saksan kantoja, menestymisen mahdollisuudet ovat hyvät. Aatepohjan perusteella Saksa itsensäkin voisi kuvitella liittyvän uuteen Hansaliittoon, jolle se rikkoisi samalla historiallisia pelisääntöjä Ranskan kanssa.
EU:ssa Ranska on Saksan liittolainen yli muiden. Yle kertoi myös, että virkamieslähteiden mukaan uuden Hansaliiton kannaton laadintaa vetivät Suomi ja Hollanti. Lainaus päättyy. Toinen lainaus, Financial Times 22.7. viime kesänä. Tämä oli pääraportti Brysselin huippukokouksesta etusivulla. Ja nyt lainaan. Kun Suomen pääministeri otti yhteen Espanjan pääministerin Pedro Sánchezin kanssa sunnuntain työillallisella Brysselissä, EU-johtajat alkavat pelätä, että on todellinen riski heidän maratonneuvottelujensa päättymisestä epäonnistumiseen. Rouva Marin, 34-vuotias sosiaalidemokraatti ja yksi harvoista naisjohtajista, vastasi Espanjan pääministerille, kun tämä vaati nuukaa nelikkoa nostamaan ehdotustaan avustusten osalta, en nyt lainaan, me olemme olleet pöydän ympärillä pitkään ja nostaneet tarjousta 0-350 miljoonaan euroon. Mitä te olette tehneet? Me olemme liikkuneet. Nyt on teidän vuoromme, sanoi Suomen pääministeri. Teidän tiilikaiset kysymykset, johon pyysi vastaanotto, ovat seuraavat. Onko Suomi jäsenenä pysynyt alkuaikoina julkilausutuissa tavoitteissa, joiden mukaan se on avoin, yhteistyöhakuinen, rakentava ja omien etujen lisäksi kokonaisuutta ajatteleva jäsenmaa? 2. Kuinka hyvin EU-politiikkamme perusperiaatteet ovat kestäneet eri kriiseissä? 3. Onko Suomi onnistunut välttämään blokkipolitiikkaa, jos ja kun se on ollut selkeä tavoite? En kierrä tätä kysymystä, vaan vastaan niin, että marraskuussa 2019 mentiin tästä askelle ulkopuolelle. Vuoden 2020 heinäkuussa otettiin iso riski, mentiin rajalle, mutta ei sen yli. Pysyviä blokkeja on syytä välttää. Yhteyksiä ja yhteistyötä tulee tehdä kaikkien kanssa. Ystäviä tarvitaan vaikeina aikoina ja varsinkin silloin. Sitten on kysytty, että mikä ei mennyt hyvin. 2 esimerkkiä. Käsitepari syveneminen ja laajentuminen. Jean-Claude Piris, monille tuttu, EU-neuvoston oikeuspalvelujen pitkäaikainen pääjohtaja, toisti usein. Syveneminen ennen laajentumista on välttämätöntä kahdesta syystä. Ensinnäkin pitää olla välineet turvata oikeusvaltion kunnioittaminen. Toiseksi 6 jäsenmaalle suunniteltu päätöksentekojärjestelmä tulee uudistaa niin, että se toimii tehokkaasti 27 tai 88 maan EU:ssa. Piris sanoi, että näiden muutosten asettamisella suuren laajentumisen ehdoksi olisi valtava vipuvaikutus, mutta se hukattiin. Piris oli oikeassa. Nyt UK on EU:n ulkopuolella ja Unkari sisällä. Toinen ongelma, globalisaatio ja teknologian muutos. Tämä on etu ja ongelma. Tieto- ja viestintätekniikan vallankumous ja maailmankaupan vapautuminen olivat käänteentekeviä. Tavoite äärimmäisen köyhyyden puolittamisesta globaalisti saavutettiin peräti 5 vuotta ennen määräaikaa. Myös kehittyneissä maissa kuluttajat hyötyivät hintojen laskusta. Ja tämä on se vahva hyvä puoli. Mutta on myös toinen puoli. Professori Paul Collier, brittiprofessori, kirjoittaa teoksessaan populismista ja teknologian ja kaupan vaikutuksista näin, ja lainaan häntä. Globalisaatio ja teknologian edistys voivat olla hyviä asioita, mutta kuten ekonomistit sanovat, että hyvätkään asiat eivät tule usein ilmaiseksi. Monet tunnetut tutkijat ovat tulleet samaan tulokseen. Eriviä käsityksiä on lähinnä siitä, onko globalisaatiolla vai teknologian muutoksella ollut suurempi vaikutus. Mun kantani on se, että ne molemmat liittyvät toisiinsa. Kehittyneissä maissa menetykset osuivat rajuna niille alueille, joilla teollisuus oli perinteisen vahvaa, työväestön reaalipalkat monissa maissa laskivat, toimitusketjut kiihdyttivät tuotanton ja palvelujen ulkoistamista. Alenevien hintojen hyödyt menivät laajalle yhteiskuntaan, mutta ongelmat osuivat kapealle osalle väestöstä perinteisellä teollisella paikkakunnalla. Brexitin voiton ja Trumpin valinnan myötä nämä nousivat vahvasti esille kaikkialla. Suomessa näitä taantuvien alueiden ongelmia nähtiin jo aikaisemmin. Tarvitaan ratkaisu, joka tukee globalisaatioteknologian muutosta, mutta pitää perustua mukaan ottavaan kasvun malliin. Haasteista. Otan vain esille yhden. Muutama viikko sitten julkistettiin tutkimus, että Suomen kansalaisten suuri enemmistö on EU-jäsenyyden kannalla. Se pääsi uutisiin niin kuin se olisi ollut uutinen. Kaikki tutkimukset ovat kertoneet samaa vuosikymmenen. Mutta miksi näin voi tapahtua, että tästä tulee uutinen? Syy on se, että
Sosiaalinen media kärsistää myös EU-keskustelua. EU-vastainen huutokuoro ottaa ilmatilan ja häiriköi, jos jokottaa myönteisen kannan Euroopan unionin puolesta. Suuri kysymys onkin, miten turvata asiallinen ja faktoihin ja arvoihin nojaava EU-keskustelu kaikilla foorumeilla. Meillä on siinä jokaisella oma vastuu, mutta täytyy miettiä, miten se toimii parhaiten tässä modernissa mediamaailmassa. Lopuksi palaan Koiviston ja Jakobsoniin. Nämä lainaukset tulevat paljon myöhemmin kuin jäsenyyden alkuajoilta. Max Jakobson poistui joukostamme 2013. Hänen tyttärensä Linda Jakobson kertoi muistotilaisuudessa keskustelusta isänsä kanssa. Se oli tapahtunut vuonna 1997. Yhtäkkiä Max Jakobson oli pysähtynyt ja sanonut, kuulehan, olen vasta aivan viime vuosina ymmärtänyt, että ensimmäistä kertaa historiansa aikana Suomi on nyt todella itsenäinen. Toinen lainaus samalta vuodelta. Kun Mauno Koivisto täytti 90 vuotta marraskuussa 2013, hän sanoi pienessä puheessaan kotonaan, että hän kuuluu siihen sukupolveen, joka ensin taisteli itsenäisyyden puolesta ja pyrki sen jälkeen edistämään integraatiota. He olivat valmiita luopumaan itsemääräämisoikeudesta, kun vastapainoksi saatiin lisää vaikutusvaltaa. Ja hän jatkoi, näin tapahtui, pessimistit olivat väärässä. Näitä viestejä kannattaa miettiä. Kiitos.